Ja nyt luodaan peli, missä veneellä mennään kanavaa pitkin laituriin ja törmäten niin vähän kuin mahdollista reunoihin. Aloitetaan luomalla oma hahmo. Eli tästä valitse hahmon kautta valitaan tämä piirrä. Ja tulen tässä tekemään tosi pienen veneen. Ja tällä tavalla voin muokata tätä muotoa. Ja näin. Tätä voin sitten ohjata samalla tavalla. Eli mennään taas tapahtumiin ja valitaan välilyönti. Ja liike, eli liikutaan esimerkiksi 3 askelta. Mutta haluan myös ohjata tätä. Ja helpoin tapa ohjata on käyttää tätä osoita kohti hiiren osoitinta. Tämän jälkeen luodaan tämä kanava, siis se tie, jota kautta ajetaan tällä veneellä. Valitaan tausta. Ja nyt piirretään ja käytetään mustaa väriä. Ja kokeillaan. Tämähän on vielä suhteellisen helppoa. Ja mitä tapahtuu, jos törmäämme? Käytämme taas tätä ohjausta. Eli jos jotain tapahtuu, niin mitä sitten? Eli tuntoaisti, ja jos se koskettaa väriä, ja väri on tässä tapauksessa tämä musta reunus. Ja jos mustaan reunukseen koskee, niin katsotaan mitä lisätään. Kyllä lisätään muuttujaan piste, yksi arvo. Ja toimiikohan tämä nyt? Kyllä. Siitä tuli monta miinuspistettä. Ja taas. Seuraavaksi haluaisin ehkä antaa mahdollisuuden käyttää eri nopeutta. Ja siinä tapauksessa me voidaan kopioida. Ja sen sijaan, että painetaan välilyöntiä, niin käytämme ehkä jotain numeroa. Eli jos hitain on 1, niin liikutaan aina 1 askelta kerrallaan. Ja jos tässä valitaan vaikka 2, niin liikutaan 3 askelta. Muuten kaikki toimii samalla tavalla. Ja kokeillaan, miten tämä toimii. Ja nyt 1. Tällä helpottuu tosi paljon. Ja taas 2. Ja ehkä tässä voisi käyttää vielä nopeampaa vaihdetta.